I'm sorry for you guys. Rest in peace 300k again. And Killian, give my fucking house back. Funds aren't safe. Yeah. Oops, I did it again. Funds are not safe. I gonna say you. Killian is scam, that is truth. I say it again. Ja meikä räppää, mä pistä sitä palaa. Kun kusetin vaan vittu, siitä meni monta sahaa. Multa meni kaikki skinit eli rahat. Mitä vittu sä selität, mulle muuttunut ajat? No tuski, koska kaikki tuli bännättyy. Tibidi Tobi heittää rimit, mitä tuli slängättyy. Ihan oma syy, kun vittu alat vaan käskee. Meikä heittää rimit, koska mä tuun esitää tähteen. Se on kinkkinyymi ja vittu fundit ei oo sevi. Meikä heittää rimit, koska meikä on kuin Sebi. Mutta se on elämä, kun meikä sanoo peli. Oops, I did it again. I lost my house and Valve is banning the money again. Oops, I did it again and Valve is banning the motherfucking money again. Are funds safe food? No. Funds are not safe food. Ei oo sofas kyllä mikään vittu balanssi. Tibidi Tobi heittää rimit, otan kyllä tavaksi. Kun meni joka saatana skini, meikä valateli. En mä tiedä mitä tää elämä mulle aneli. 300 kilo 300k. Tibidi Tobi räppää niinku vittu okei. Meikä sanoo joka sana ja ne vaan tarkoita. Kriimi ja Killiani mä vittu kohta karkota täältä pois, eli jäbä on vaan matkoilla. Meikä chillaa täällä, mutten ole edes hatkoilla. Oops, I did it again. I lost my house and Killian. Funds are not safe. Oops, I did it again. Funds are not safe. Fuck you, Killian. 300k, where is my fucking money? Are funds safe food? No. Funds are not safe food. Funds are not safe. Valve did it again. Chief. Coming for you, baby girls. Ai vittu! Funds are not safe! Funds are not safe, by the way. Not safe. Not safe. Thank you for the stream. No! I made a deal! I made a deal with the prosecutor! CZ goes going to jail. I made a deal! Stop! My lawyer!